Olen liikkeenjohdon konsultti Kim Kärmä, tehnyt ammatikseni liikkeenjohdon konsulttia 30 vuotta, auttanut yrityksiä heidän toiminnan kehittämisessä ja kansainvälisesti isoissa yrityksissä, pienissä yrityksissä, lähinnä arkipäivän asioiden parantamista liiketoimintaympäristön muutoksissa. Vastuullinen vaurastuminen on käsite, joka pitää sisällään vaurastumisen. Vaurastumisen käsite on tietysti se, että meillä on hyvinvointia. Taloudellista hyvinvointia lähinnä käsitellään vaurastumisessa, joka on pitkäkestoista vaurastumista tai taloudellista hyvinvointia. Ja se voidaan saavuttaa vastuullisesti, joka onkin kovin mielenkiintoinen käsite, miten vaurastutaan vastuullisesti, taloudellisesti. Se tarkoittaa sitä, että me tehdään jotain arvokasta, josta meille maksetaan. Ja se vaurastuminen tapahtuu arvokkaan työn tekemisen tuloksena.